Kokeilemas tuota. Perren reikänkö minä se avaimen aina onnistun työntää. Joo. Se on siirtopumppu joka tapauksessa pitää vaihtaa. Se ilmeisesti niin kuluna tuossa tuo siirtopumpun tuo kuluna tuo siirtopumpu, jotta se väkise. Se ei kiristy tarpeeksi tuonne. Tämä on ok, on tuo, minä luulen, se on tuo helmiliitin, mutta se on ihan ok, on tuo helmiliitin. Joka tapauksessa pitää tuo, onneksi tuli, no vaihdetaan, nimittäin tästä vettää ilmaa. Se ei kiristy tarpeeksi tuohon, se jää ihan irti. Niin se on pakko vaihtaa tuo siirtopumppu nyt siinä. Kuitenkin, missä se on 13 millin. Polttoainetta tulloa nyt. No, se ei tuo ennen käsä ja turvona sen piekkään telitti. Mennään käymään. Tuo on liian iso. 13 ei käsä. Sorvaa tunnet nuo vielä. Kelle? On. Mä nees nyt sinne sinäkin vielä. Niin alas vaan kun vaan pystyn. Pitäis tuota tuon. Saattu muuttaa, sinne päästään onnettomasti. Missä helvetin kohdalla se? Tää ei saa tiiviiksi, minä luulen, että se on mennä tuo helmiliitin, mutta se on ok, vaikuttaa tuo helmiliitin. Ja se tuosta riippuu ilmaa nyt. Ja sen takia se ei niinku kovemmilla kierroksilla se ei jaksa pyöriä, kun se ei horrii ilmaa siitä. No, on jumalauta muuten tiukassa tuukki. Tuossa on vielä vittumainen laitto muuten takaisin pois. Että... Ja jengoja mahtavasti. Tuleehän sieltä pois. Ja tää. Joo. Ja se tuo on sorvaatuna tuolla. Se ei kiristykään ennen tuo helmiliitin siinä. Ja sen se on pantava. Kokeilla uutta. Tässä reikänkin minä tehty tuo. Kokeilla uutta. Uutta vehettä siihen. Muuttuuko munasta ruoka sen? Perse. Kellään sillä, eihän sinä muu auta. Ja nyt ei auta itku tässä. Siirtopumpun vaihto. Tuo se tiivistä laitettu. Rasvalla. Tuo on niin noin. Vähän vaseliin. Missä? Tämä on
Mutta missä siinä kun ehdään? Tässä hoija se puntti siihen. Puntti tutis. Sinne on tavaraa. Nyt se pitäisi saada kiinni. Se onkin lepummin sanottu kuin tein. Ei saa mistä päin. Minnekä se meni? Ei ole häviissä se. Mä en tuo sille päinkään. Tuosta. Nyt se pitää saada kierrettyä. Minnekä se häviissä? Tässä oli äsken oli se. Se otti tietä puhuis. Oli se perreikä. Minnekä se häviissä? Äsken oli tässä se jatko, jossa oli tuo, ei se nyt meni vituiksi. Nyt meni vituiksi. Hii. Hävii avoimet saatana. On kohta tuo mutteri. Ei vittu tule. Ei vittu. Mikä vittu se hävii se yksi? Seiväs saatana. Persen reikkääntyy, niin tuossahan se on. Piiloutuvat niin hyvästi, että ei hyvinkään ei vaan nyt saa sitä laitettua. Oikee peli, nyt on ohi. Mä näen vaan sinne, eläkä. Onko se ei sovikaan sitten ihan siihen. No, pyöritän nyt sitä. Pyöritän pellavaa päätä. Ja menen vinnoon. Vinnoon minä määrin. Mä nökkäseisin. Kun ei käy ihan tuo avua. Ei ihan käy. Lähtökö se vetää? Todennäköisesti ei. En lähde vetämään. No se vähän sen määrä. On hankalassa. Tiivistä nossii sitä sinne. Tästä on alempi laitto. Tiivistekki sitä eistä. Sais tuon mutterin. Tai jos saa sitä. Ei se vettä. On kiertetä siinä. Vehkis. Öljynen saa. Tuossa on semmoinen kajista tuosta. Sinne päästään pojataan.
No on jengoja muuten vai. Ja tuolla semmoinen jengoja, että ei ainakaan tiedä. Tiedä mitä mennä. Siinä. Tänne laittaa tuo syöttöputki. Niin vittu. Vitun reijän menin kiinni panemaan. Mä en mitään mene siihen, jos tää ei vähän löys sitä. Vielä aukaisuttaa tuo elimä. Muistan ennen sontalle. Mä en mitään mene tuo syöttöputki. Ei mene, jos sinä et sitä elintäpunttia ota pois ja kiennä vähän tuota pumppua. Ei muista ennen. Mä oon se lepompi tämä elinpultti. Eiku auka se havua. Kaikki vaan auki uudestaan. Eikä lähe varmasti. Ei. Varmasti en lähe pois. Elää epäile, että menen pois. Ei. Semmonen ei tapahdu. Pois. Ei. On jumalauta jengoja. Pojat muuten jengoja. Ei tuo paska, ei mene tämä. Auki nyt sieltä pois. Huhhuh. Paskassa joka kohde. Tässä puhassa se on tuo. Se pitää sinnepä se onkin, kun sen saat sinne paikoille. Letkua ja putkeja. Öljyn suodakin on. Ei tämä nyt tai antaa niin paljon periksi, että se meni. Vieläkö alkaa ottaa ton yhden paskapuun? Ei se ei mene. Pietäksen tekee, että purahan vielä kertaa. Sitten ehkä pienet mahdollisuudet. Minä en jää vielä kiinni siihen hirmu tiukasti, että ei joku he tuhannes osaa millistä kiinni, mutta se on vielä. No? Lähtikö se mitään? Lähtikö se vaan taas lähteä vinnoon? No tietysti. Eihän voi minut suoraan. En minä. Suoraan lähde ainakaan. Ei kun vinnoon. Sillä tavalla se homma. Homma toimii, kun lähdetään vinnoon. On perkele. Posottaa. Voi hyvää vittu. Mikä vitussa tämä tämmönen? Se ei. Lähtisikö tuosta?
ei saa sitten käsin sitä. Vieläkö kenettä pitää purkua tuo saatanan takimmainen vittu pois? Ne purahtaa uusiksi purahan kokonaan. Ehkä pienet mahdollisuudet voisi olla. Ehkä. Kun ei jäänyt käsiin. Perkelekkä. Käsiin ei milliä. Milli on pieni, mutta ei lähde sitä. En lähde käsin minä. No näinhän nytkin. Vieläkö mä? Vai joko se otti? Joko se ottaa kiinni? Ei se oo. Ei. Saatana vittu. Se jengölle ei joka tapauksessa. Pannapa nyt tuo paskapuntti. Elä nyt jää sinä kiinni, saatana. Paskapuntti kiinni. Se pitäisi tuu alempi, sinne päästä onni. En minä en nouse kuin seiväskangella. Tässä vähän saa käännettyä. Nyt se ei käänny. Ai kun pauki. Muin tiukalle tuolle. En mä saatana ees tietää näitä tää vielä niin. Näyttää nyt kyllä ihan tolokun vittu. Au! Sitä pitäis vähän saada nostettua. 5 mm, muutama mm. Tässä on mistä nostettua. Ihan vähän. Ei oo isosta. Ei on se siinä, mutta se on tuu tiivisten paskaan. Ja se on tuu tiiviste on luiskahtana. Se on kohdallaan tiiviste on paskana. Paska tiiviste sinne. Minä nyt juoksen sinne. Kohta se on se reijä. Nyt se alkais olla. Paska tiiviste sinne. Paskanen tiiviste. Tuossa. Paska tiiviste sinne. Mun näköjään mutterista. No elää nyt. Nyt se kutkahtaa sinne. Voihan jumala. Voi jumala, mitä tästä vittuilua. On hankala, perkele. Käsin se noista. Ei jos monesta millistä kyse.
ykkösmillit. Siitä se vois lähteä. Lähtekö vetää? Toivottavasti lähtee vetää. Mene nyt sinä siihen. Kierteitäni helppo. 2 kuukautta kierte sitä. On kierteitä kyllä se. Tuolla laitan perkele ruokkoa ahettava muukko. Kusettaa. Kierretäänpäs nyt kiinni tuo. Tämä kyllä on vähän tiukana. Ottaa sen nyt. Joo, tämä ei nyt heilu tuossa toinen heilu ihan valtoimeen. Olpa siinä. Perhereijässä kun on rukkaset. Nyt tullaan polttoainetta ainakin. Eikä tuo se jähis ihan tuosta vuoti ilmaa veti. Kyllä tässä vielä avain sinne, mikä on. Saa sen kiinni. Kesetämään sinä. Ensinkään. Missä se on se 13 paska? Tää ei nyt löy ennen 13 miljoonaa. Tosissaan täytyy. Minä en ole 13. Ainakin tuolla polttoainetta nyt, jos ei muuta. Mennä tuo pieni. Se 11, no ei tietenkään. Ei tämä nyt 11 tällä hetkellä. Tämä nyt semmoista. Noin vittu. Mikähän se oli se auto? Oli mulla se eilen, mutta ei. Se 11 ei oo. No ei hyvä, en mä nyt 11. Ei hyvä mies, 11 ei. 12 vielä. Mikähän vitu. 10 se on.
Ysi on tuo. Yhden kerran jo kiristin tuo, mutta siihen ei nyt käy mitään. On se nyt sanottava. Nyt on turhun. Olisi kymppi, mutta sitä nyt ei ole ennen. Lähtee nähdä tämä vielä puolesta. Oikeeta piliä. Se. Onko tuu? Onpas sillekin. Nyt on ainakin tää. Katson hetkeksi lattauksesta pois ja kokkeilla lähtee. Joo. Onko koko
sanotusta kyleistä. No puntti, mukkelit tiukat. Että on ainakaan puu. Kyllä valuu siihen polttoon. No pitää vielä vähän ajella, mutta se oli väsynyt tuo vanha pumppu tai muuten tukossa. Kyllähän se antaa polttoainetta, kun tuosta kun pumppas, niin vähän niin kuin. Sillä tavalla, se kävi, mutta ei niin kuin kierroksia ei kestä. Tuo antaa nyt roiskuu polttoaine niin etäs. Hoho. Olispa se siitä. Ajella vielä, mutta kyllä myös tuntuu nyt, että se siitä syömällä.